Eetu Liukas, odottelin sinua tuossa haastatteluun, niin kysyin Petteriltä, kun kulki tuosta ohi, että tuleeko se Eetu sieltä kohta, niin hän sanoi, että supertähdet antavat aina odotuttaa itseään. Pitääkö tämä väite paikkaansa? No en mä nyt ehkä ihan supertähtenä itseänä kuitenkaan lähtisi sanomaan, mutta kesti kyllä, myönnän. Tänään Hämeen Herrus sitten. Voittaminen on aika tärkeä juttu tietenkin meille sekä Junnulle, mutta jaossa on myös tietenkin 3 pistettä. Tässä vähän niin kuin pelataan playereita jo. Tuleeko sarjataulukkoa ihmeteltyä ja muiden paikoista kilpailevien joukkojen otteita seurattua? No totta kai tulee, että playoffit on meillä tavoitteena ja siitä pitää koko ajan tavallaan olla tietoinen, missä mennään ja missä vastustajat menee, mutta kuitenkaan ei liikaa kiinnittää siihen huomioon, mitä muilla paikkakunnilla tapahtuu. Et meillä on kuitenkin parhaiten me autetaan itseämme tässä tilanteessa se, että me otetaan itse niitä pinnoja ja siinä on meillä täysi fokus kuitenkin. Aiheuttaako Hämeen Herrus ratkaisuottelu lisäväristyksiä? No totta kai hieno asia ja varsinkin tällä kaudella niin ollut tiukkoja pelejä kanssia vastaan ja paljon on sattunut ja tapahtunut, niin nämä on kyllä hienoja pelejä ja toivottavasti saadaan paljon yleisöäkin tänään halliin. Sulla on ihan kiva paikka pelata tässä sarjan pistepörssikärjen kanssa. Minkälaista Maikin kanssa on pelata? No onhan se hauskaa ja niin kuin joka peli monessa tilanteessakin oppii aina vähän uutta hänestä. Että voi tulla käytännössä niin kuin mitä vaan ja kiistatta kyllä tämän sarjan paras pelaaja tällä hetkellä. Että varmaan moni pystyy yhtyä siihen ja hän on ihan huikeassa vireessä tällä hetkellä. Niin mä koitan vaan auttaa häntä siinä ja sitä kautta meidän kenttä koittaa auttaa myöskin joukkueet voittaa joka ilta. Viime kaudella 48 peliin 12 pistettä, nyt 49 pelattuna ja pisteitä kasassa 18. Oletko ollut itse tyytyväinen omaan kauteen? Osittain joo, osittain en. Että totta kai tällä hetkellä fokus on täysin joukkueen tekemisessä ja meillä on kirkkaasti tavoitteena playeripaikka tässä näin ja sitä metsästetään, mutta silti en ole kyllä tyytyväinen tällä hetkellä viimeisiin peleihin, mitä itsellä on ollut ehkä. Että ehkä vähän en ole oikeastaan sanotaan, että en ole tällä hetkellä tyytyväinen omiin otteisiin, mutta kuitenkin jos joukkoja voittaa, niin silloin ollaan todellakin tyytyväisiä, mutta itse en ole tyytyväinen tällä hetkellä omiin otteisiin. No tänään on paikka parantaa. Minkälainen Eetu tänään nähdään? No varmasti energinen ja koitetaan se aktiivisuuden kautta löytää ne keinot voittoon tänään ja auttaa kaikin mahdollisin keinoin ja varmasti saadaan vähän fyysistä peliä ja semmoista hyvää tunnetta peliin ja koitetaan pysyä pois boksista ja ottaa 3 pinnaa tänään Hämeenlinnaan. Sä oot erittäin ystävällinen ja muut huomioonottava kaveri, se kuulee tuosta kopista joukkoja kavereiltakin, mutta kaukalossa vastustajille aika epämiellyttävä sekä aika, voisiko sanoa, äkäinen kaveri. Miten sä pumppaat ittees noihin peleihin vai sytytkö itse pelistä sitten? No se sytyn itse kyllä oikeastaan niin kuin pelistä, että ei tarvi hirveästi muualta hakea lisämotivaatiota tai muuta, että kyllä se aina kun pelipaita lyödään päälle, niin kyllä tavallaan se mentaliteetti muuttuu jo siinä ja aina kun on mahdollisuus päästä kilpailemaan ja taistelemaan voitosta, niin kyllä se silloin aina sytyttää. Kuka joukkuekavereista on tänään hyvällä pelipäällä? Mä sanon, että no, tylsä vastaus, mutta Michael Jolie. Mitä sanot Roni Ahosen spinoraamasta tuossa aamujäällä? No olihan se hieno. Toivottavasti joku sai sen videolle, mutta siinä on varmaan toinen ketään tänään liekeissä. Kiitoksia Eetu ja kiitos. Tsemmi peli. Kiitos.